Morjesta ja tervetuloa tänne mun kakkostyöhuoneeseen. Nyt ollaan jonkin aikaa tehty näitä YouTube-valmennusvideoita ja mä katsoin noita kommentteja, mitä tässä on pikkuhiljaa tullut. Ja mulla vähän tuli semmonen fiilis, että onkohan mä johtanut sua harhaa. Ei ole tarkoituksella, en mä sitä. Mä en ehkä tehnyt omia videoita sillä perusteella, että mikä kiinnostaa, niin niitä tehdään. Joka tarkoittaa, että siis näyttökerrat, tilaajamäärät ja raha kiinnostaa. Ja sit mä saan semmosia kysymyksiä, että kun on yksi tai kaksi tilaajaa tai nolla tilaajaa lähdössä, niin mitä mä saan rahaa ja koska mä rupeen tienaamaan ja näin, niin mä oon ehkä siinä kohtaa tehnyt virheen, että mä oon antanut väärän käsityksen siitä, että mitä tää YouTubettaminen on ja mihin tää niinku perustuu. Mä tulin pois mun työhuoneesta, koska työhuone on mulle semmoisen suorittamisen paikka. Mene, johtopäätös. Nyt mä tulin tänne luontoon, mikä auttaa mua rauhoittumaan ja miettimään juttuja. Ja mulla on ensimmäinen kysymys sulle, että milloin sä oot kysynyt itseltäs viimeksi, että miksi sä teet YouTubea? Mikä on se kaiken tarkoitus ja mitä sä tavoittelet tällä kokonaisuudella? Koska se on niinku kaikkein tärkeintä. Mä jaan tän motivaation ja nämä asiat niinku tavallaan kahtia. On olemassa kasvutavoitteita, johon menee tää, että kuinka monta tilaajaa mulla on, kuinka paljon mä saan näyttökertoja, kuinka paljon mä tienaan rahaa. Se on niinku määrällistä, sitä on helppo näyttää. Mä voin hypätä tonne YouTube-studioon ja näyttää teille, ja sitähän mä teen joka kuukausi, että mennään kattoo, että mitkä mun määrälliset tavoitteet on tai miten ne täyttyy missäkin kuussa. Mutta se ei tietenkään ole se syy, miksi mä teen YouTubea. Vaan mun laadulliset tavoitteet on jotain ihan muuta. Mun laadullinen tavoite, me voitais puhua siitä vaikka strategialla nimellä, jossa mulla on jonkinnäköinen visio, että mitä mä haluan, että vaikka 10 vuoden päästä tää kanava on. Tai jos rehellisiä ollaan, niin mun tavoite on silloin, kun mä jään tosta mun palkkatyöstä eläkkeelle, niin silloin mulla voisi ollakin tässä tämmönen YouTube-business, joka kannattelee mua eläkkeen lisäksi, tai jos eläket ei oo, niin mä voin itse itselleni tämän YouTube-avulla maksaa itselleni eläkettä, ja mä voin sitten olla lepolassena kotona tai keskittyä siihen, mikä on oleellista. Ja sitten tämän vision lisäksi, niin mulla pitää olla joku syy, merkitys. Miksi mun kanava on täällä? Ja mitä se mun kanava tavoittelee, eli missio? Mitä työtä tää mun kanava tekee, kenen eduksi? Ja minkälaista muutosta mä haluan saada aikaiseksi? Ja tässä mä joudun tekemään nyt vuodenvaihteessa muutoksen omalta kohdaltani, että käännetään se pois sieltä, annan mä autan sua menestymään tubettajana. Saadaan Suomi-tube nousemaan. Näistä muodostui mun uusi missio. Ja sitä kautta mä pystyn asettamaan itselleni välitavoitteita. Että ensinnäkin pitää varmaan opettaa itseemme, miten... Tai pitää varmaan oppia kuvaamaan itseään paremmin, koska nyt se ei riitä, että se Excel on siellä pääosissa tai Wordi. Pitää varmaan oppia kertoa tarinaa, kohtaamaan se ihminen. Eikä pelkästään ratkoa sellaisia käytännönläheisiä ongelmia, vaan käsitellä vaikka tämmöisiä asioita, jotka on niin kuin hirveän abstrakteja ja meillä jokaisella on oma lähestymistapa siihen. Ja toisaalta myöskin sitä kautta, kun ensihanskaa sen, että miettii, että millainen tarina voisi olla vaikka tämä, missä nyt kerrotaan, että miten löydetään vaikka motivaatio tai miten... Mitä YouTube-työ itse asiassa vaatii tubettajalta? Niin miten tää kerrotaan tarinaksi? Miten tästä olisi saada semmoisen viihdyttävän? Tai sellaisen, että joku voisi tätä katsoa vähän pidempäänkin. Olisiko se, että vaihdetaan paikkaa työhuoneesta, tullaan keskellä mettää? Auttaako se sua keskittymään vai auttaako se mua keskittymään tähän asiaan? Onko se pieni liike? Rauhallinen puhetyyli? Mikä se voisi olla? No sen jälkeen, kun nämä asiat on hanskassa, eli kuvaaminen ja käsikirjoittaminen, suunnittelu, miettiminen, niin sitten tulee videoeditointi. Siihen tulee myös ihan uudet omat jutut, ja ne pitää myös olla hanskassa. Koska sitten taas se lopputulema on se video, joka tästä muodostuu
joka toivottavasti auttaa katsojaa siinä, mihin se video on tarkoitettu. Ja sitten se oli vain yksi video, ja sitten aletaan tekemään useita muita videoita, jotta se missio, eli se merkitys toteutuu, ja sitä kautta pikkuhiljaa se visio toteutuu, joka on siis jossain tuolla kaukana, johon mennään yksi askel kerrallaan, yksi päivä kerrallaan. Onko sä miettinyt, miksi sinä olet YouTubettaja? Miksi sinä teet viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen videoita? Ja mitä sä tavoittelet? No minkä hemmetin takia mä tämmösiä höpätän? No mä höpätän sen takia, että YouTube on edelleen, vaikka se muuttuu koko ajan niin kuin meille tubettajille armollisemmaksi tavallaan, niin se on edelleen todella määrällinen. Ja se määrä, eli se näyttää meille koko ajan niitä tilaajamääriä, näyttökertomääriä, peukku ylöspäin määriä, kaikkia muita määriä, ja se suhteuttaa niitä. Niin se saa meidät sokeiksi, meidät ihmiset. Korvien väli tekee temput. Ja joku keino meillä pitäisi olla, että miten me suojaudutaan sille korvien välitempuille, ja se on tämä strategia. Eli kun sä oot miettinyt sen, että mikä se mun ultimaattinen tavoite on jossain vaikka 10 vuoden päässä, miksi mä teen tätä YouTubea, se on kirkkana mielessä koko ajan, ja sit mulla on askelmerkit, niitä välitavoitteet, että mä parannan nyt vähän käsikirjoitusta, seuraavassa videossa mä parannan vähän editointia, kolmannessa videossa mä vähän parannan sitä tarinankerrontaa, ja neljännessä mä niputan nämä kaikki, ja mä katon mitä siihen sit käy. Ja mä oon tyytyväinen siihen, että mä olen tehnyt ne tavoitteet, mä olen pyrkinyt kehittää itteni näissä tavoitteissa, ja se näkyy niissä videoissa. Sä itse näet sen niissä videoissa. Riippumatta siitä, miten se sitten menestyy tai ei menesty. Ja mun täytyy myöntää myöskin, että tää määrällinen business, niin mä olen tehnyt tätä videosarjaa Opitaan tarinankerrontaa mestareilta. Ja sehän on pirullisen hyvä, koska siinä me opitaan niiltä, ketkä osaa tämän jutun. Ja jos niin kun katsoo sieltä niitä kaikkein menestyksekkäimpiä YouTubettajia, niin nehän on amerikkalaisia. No mikä ero on amerikkalaisen ja suomalaisen YouTubettajan, eli meidän välillä, niin on se yleisö. Me ollaan Suomitubessa, niin me ollaan näin laajan yleisön äärellä. Ja jos me halutaan vaikka 1 000 000 näyttökertaa, niin se saattaa ottaa 5 vuotta. Ja se ottaa 5 vuotta sellaiselta kanavalta, jolla on jotain 100 000 tilaajaa. No, mä nyt heittelen vaan lukuja, mutta että mittakaava on tollanen. Sen sijaan, että amerikkalainen tai englanninkieltä puhuva yleisö, niin niitä on... Paljonko mä en uskaltaisi sanoa? En mä uskalla sanoa mitään. Mä sanon nyt ihan valtavasti enemmän kuin suomalaisia. Koska ne ei ole pelkkää amerikkalaista, vaan englanninkielistä yleisöä löytyy joka puolelta maapalloa, koska englanti on lingua franca, kaupankäynnin kieli, ja sitä opiskellaan, kuten Suomessakin, niin muuallakin paljon enemmän kuin pelkästään sitä natiivikieltä. Tai siis jonkun maan natiivikieli ei ole niin menestyksekäs kuin englanninkieli. Tämä selitä. Ja hölö. Mutta se pointti tässä englannin kielessä ja suomen kielessä on se, että jos sä teet suomen kielellä tänne Suomitubeen, niin älä odota sellaista valtavaa yleisöryntäystä, valtavaa menestystä ja kehityskaarta, mitä noille englanninkielisille kanaville käy. Toinen, mikä tässä määrällisessä maailmassa on, mihin mä oon kanssa ehkä ajanut meidät ansaa, on se, että katsotaan vaikka Ronibackia. Ja jos me katsotaan Ronibackia nyt, niin me ei nähdä sitä kehityskaarta ja sitä työpolkua, mikä Roni on joutunut tekemään, jotta hän on päässyt siihen pisteeseen, missä hän on nyt. Ja se menestys, mitä hän saa nyt, niin on valtavan ison työn ja monipuolisen työn tulos. Eli se kanssa saattaa sokeuttaa. Ja varsinkin aloittavat YouTubettajat, kun miettii, että eihän mulla tule yhtään näyttökertoja eikä yhtään tilaajia, niin ei kuulu tullakaan. Se on ihan normaalia. Ja sen takia se ei pidäkään olla tavoitteena heti. Ne on kivoja semmosia pieniä bonareita, sitten kun se homma alkaa sujumaan, mutta se tyytyväisyys siihen tekemiseen pitää tulla jostain ihan muista tavoitteista. Ne pitää tulla sieltä laadullisista tavoitteista. Niistä tavoitteista, että miten sinä kehityt YouTubettajana.
Ei se, että miten se kanava kehittyy, vaan miten sinä kehityt. Mä just mietin asiakkaan kanssa, että mitkä on sellaisia, miten tää niinku YouTube-työ toimii, että jos se niinku pistää, jos se lohko palasiksi, niin mitä se niinku voisi olla, niin yksinkertaistettuna ja yksinkertainen versio olisi semmonen, että ensin suunnitellaan video, käsikirjoitetaan se, sen jälkeen näytellään ja kuvataan se video, minkä jälkeen editoidaan, leikataan se video, minkä jälkeen julkaistaan se video ja markkinoidaan sitä video. Ja nämä kaikki tapahtuu yhden henkilön toimesta. Ja sit kun tätä miettii, ettei tää olekaan niin, ettei yksinkertaistakaan sitä, vaan hyppää sinne sisään, että mitä tämmöiset välivaiheet oikein tarkoittaa, niin sehän vaatii valtavasti taitoa ja taitoja. Ja ne ei synny kyllä ihan silleen, että pistänpä kamera päälle ja rupeaa hölöttää ja katon kuin käy. Niin näitä kaikki asioita pitäisi funtsia, pitäisi kehittää, pitäisi harjoitella ja kehittyä, jotta pääsee maaliin. Ja siitä tämä, ainakin mulle, tämä tubettamisen niin kuin mielenkiinto syntyy, että tämä on niin valtava, haastavaa ja vaikeaa. Ja välillä on sitten vielä sekin, että käsikirjoitusvaiheeseen kun hyppää, niin ei välttämättä tule mitään mieleen, että mistä mä teen sen videon, mikä juttu. Ja sitten me aletaan palaamaan niihin perusasioihin, siihen strategiaan, siihen visioon ja siihen missioon. Että mikä se mun lopullinen tavoite onkaan jossain tuolla kaukana tulevaisuudessa ja miksi mä tätä teen. Ja kun mä osaan vastata, että miksi mä tätä teen, mikä se mun merkitys on, niin mä löydän jonkun lähestymiskulman siihen mun videon käsikirjoittamiseen, suunnitteluun, sitä kautta kuvaamiseen, editointiin ja julkaisuun. Kaikki näihin asioihin. Ja eikä tää on niinku mikä tahansa työ. Että ei kaikki aina onnistu, eikä aina kaikki mene putkeen, niin se strategia antaa myöskin suojaa. Koska se antaa sulle semmoisen, puhutaan vaikka hiekkalaatikosta, jonka keskellä me leikitään ja pelataan ja nautitaan. Niin se antaa meille ne rajat sinne, ne hiekkalaatikon rajat. Ja se voi olla itse asiassa niin, että se tekee siitä hiekkalaatikosta yllättävän ison. Joten että jos yksi asia menee mönkään, niin sä voit siellä hiekkalaatikon sisällä niin vaihtaa paikkaa ja keksi jonkun uuden jutun. Kun mietit vaan, että mikä se mun lopullinen tavoite on, mitä mä sinne pääsen ja miksi mä teen tätä, mikä se tavoite on. Jolloin sit voi heti kysyä itseltään, että mitä mä siihen pääsen, mitä mä voisin tehdä jotain muuta ja miten mä kehityn. Se on hirveän tärkeää. Näistä kysymyksistä mä lähtisin. Ja senpä takia mä kannustan, ja mä oon tehnyt muutaman sen videon, että viisi asiaa, 10 asiaa, millä menestyt YouTubettajana. Niin yksikään niistä videoista ei niinku, että hei, kerää katsojia, kerää tilaajia, kerää näyttökertoja, kerää rahaa. Ei, niistä, ei siellä ole yksikään semmoinen asia. Vaan ne asiat, mitä niissä videoissa sanotaan, että miten menestyy, on se, että mieti, miksi sinä teet tätä. Kenelle sinä teet tätä, minkä takia ja mikä sun tavoite on. Ja kun sä saat nämä asiat ensin itsellesi mietittyä, sen jälkeen sä voit valita aiheen, alkaa tekemään videoita, pikkuhiljaa alkaa löytyä se yleisö siellä sulle löytyy se kohderyhmä, ihmiset löytyy sinne ja sä alat oppimaan, että ketkä ne on, ne ihmiset ja miten heitä lähestytään ja miten sä pääset siihen sun missioon lähemmäs ja lähemmäs ja lähemmäs ja sitä kautta sinne sun lopulliseen tavoitteeseen. Ne on hirveän tärkeitä. Ilman niitä niin ei kannata laittaa rec-nappia päälle ja alkaa kuvaamaan. Koska silloin hypätään johtopäätöksiin, tehdään sattumanvaras asioita, asiat ei loksahda kohalleen ja sit se määrällinen maailma, määrälliset tavoitteet, kehitystavoitteet, niin ne iske näpeille kuin 100 salamaa. Ja sit on näpit värellä, että miksei tää toimi. Sit menee motivaatio, sit ei kiinnosta ja sit tapahtuu se kaikkein pahin, eli et sit lopetetaan. Että tää ei ollutkaan mun juttu. Kun se lähti, kun se kaikki lähtee siitä, että ensin suunnitellaan, että mitä ollaan tekemässä ja miksi, ja sen jälkeen lähdetään vasta tekemään. Ja mä mietin tossa, että tämän oman bisneksen kautta mä mietin, että milloin joku voisi tarvita YouTube-valmentajaa ja miksi.
niin yleensä ihmiset tulee mun luo kysymyksiin siinä kohtaa, kun se motivaatio on itse asiassa mennyt. Jotain on tapahtunut, että on ehkä se hauskuus kadonnut, on ehkä se, että ei tää mennytkään niin kuin mä kuvittelin. Ja se on aika usein se perussyy siellä määrällisissä tavoitteissa ja siinä määrällisessä datassa, mitä se YouTube antaa. Että jossain kohtaa se oma tekemisen meininki, se strategia, se visio, missio, ne hävisi jonnekin. Ja sit vaan ihmetellään, että kun ei tuu näyttökertoja, aika tylsää on ja sitä ja tätä ja tota. Niin siinä yleensä tarvitaan ulkopuolista sparraajaa, että hei, katsotaas yhdessä, että miltä nämä hommat näyttää, meneekö nämä niin kuin pitää ja miksi sä teet sitä. Mä yleensä aina aloitan sen valmennussuhteen sillä, että mä kyselen ensin ne strategiaan kuuluvat asiat. Mä kysyn aina, että hei, kuka sä oot? Mikä sun kanava on? Mistä sun kanavassa on kyse? Ja miksi sä teet YouTuben? Koska mun pitää ymmärtää se ihminen siellä taustalla, ennen kuin mä voin sanoa, että miten menee, ja ennen kuin mä voin sanoa, että no mitäs meidän kannattaisi niin kuin tehdä tästä eteenpäin. Tässä oli tämmönen sunnuntai pakkas aamupäivän pohdinta, että mitä YouTube edellyttää, tai mitä YouTube-työ edellyttää tubettajalta. Mitä se niin kuin vaatii? Ja mistä syystä pitäisi olla niin kuin selvillä ennen kuin pistää punaisen valo palamaan ja lähtee kuvaamaan ensimmäistä videoa. Voi niinkin tehdä, se on kivinen tie. Mutta mä suosittelen, että jossain kohtaa pysähdy ja mieti. Ei sun tarvi mulle sitä sanoa, eikä sun tarvi sitä tonne kommentoida. Mut mieti, miksi sinä teet tätä. Koska tää on ihan samanlainen kuin mikä tahansa muukin ura ja työ. Että jossain kohtaa tulee niin paljon pataa ja vastamäkeä ja räntäsadetta niin sanotusti, että silloin se strategia kantaa. Ja jos ei sitä strategiaa ole, niin mikään ei enää kanna. Ja mä voin jeesaa sua, jos tarvit. Nämä on aika isoja ajatuksia. Jos ei näitä ole tottunut pohtimaan, niin se ei ole välttämättä ihan helppo homma lähteä funtsimaan. Tai tämä kuulostaa siltä, että mitä toi nyt hölisee tommosia hassuja latinankielisiä sanoja. Jos ei niinku niiden merkitystä ymmärrä silloin, kun kaikki on hyvin ja menee hienosti, niin se voi olla, että se on myöhäistä siinä kohtaa alkaa miettimään, kun toinen jalka on lähtenyt alta, ollaan vähän polvillaan ja katsotaan, mitä tässä tapahtuu, tai korvien väli tekee temput, että mikä juttu. Mutta hei, sen takia täällä ollaan, käydään keskustelua näistä asioista. Kiva, kun katsoit tänne saakka. Mä en kyllä tiedä yhtään, mitä mä laitan tuohon viereen päätösruutuun, mutta mä laitan jotain. Käy katsoa se seuraavasti. Tsemppi, moro!